Yes, you'll remember that last night we began to talk about the metaphysical necessity of the Judaistic Christian God being there on the basis of metaphysics, the problems of being. Muistanette, että eilen totesimme luennossa sen, että on metafyysisesti välttämätöntä, että sellainen Jumala on olemassa, jonkalaisen juutalainen ja juutalaiselta ja kristilliseltä pohjalta ilmoitettu Jumala on. And tonight I said we wanted to deal with the problem of man and his dilemma, the problem of morals. Ja silloin lupasimme, että tänä iltana puhumme ihmisestä suhteessa moraaliin, siis moraalin ongelmasta. But before I begin that, I want to put in a little parenthesis. Mutta ennen kuin käymme käsiksi tähän aiheeseen, tahtoisin ikään kuin lainausmerkeissä tai sulkumerkeissä sanoa tässä jotain. As I was going out last night, someone asked me, who is studying comparative religion, whether it is not so that other religions would also give an answer to these questions. Kun olin poistumassa eilen täältä luennolta, joku, joka opiskelee vertailevaa uskontotiedettä, kysyi, olisiko mahdollista, että muiden uskontojen piirissä voitaisiin löytää vastaukset näihin kysymyksiin. So I want to talk about that a little bit before I begin the regular lecture. Ja haluaisin tässä aluksi hiukan puhua tästä aiheesta ennen kuin aloitan varsinaisen luennon. We must know that there are two concepts concerning religion. Meidän täytyy tietää, että on olemassa kaksi käsitettä, jotka koskevat uskontoa. The first is the concept of modern man. Ensimmäinen on modernin ihmisen käsitys. That is man after Jean-Jacques Rousseau, Immanuel Kant, Hegel and Kierkegaard. Ja nyt on kysymys ihmisestä, joka on Jean-Jacques Rousseaun, Immanuel Kantin ja Kierkegaardin jälkeisen ajan ihminen. To modern man, a religion is true if it is psychologically or sociologically useful. Modernille ihmiselle uskonto on tosi, mikäli se on psykologisesti tai sosiologisesti hyödyllinen. And in this view, if you hold this view, then two religions which are completely contrary to each other in content may be equally true. Jos pitäydytään tähän katsomukseen, silloin kaksi uskontoa, jotka sisältönsä puolesta ovat täysin erilaiset ja ristiriitaisetkin, voivat olla yhtä tosia. They may be totally opposite to each other, but if they're equally psychologically or sociologically useful, they're equally true. Ne voivat olla aivan täysin vastakkaisia sisältönsä puolesta, mutta jos ne psykologisesti tai sosiologisesti ovat hyödylliset, ne voivat olla yhtä lailla todettu. Muistatte tämän Kierkegaardin viivan, jonka olen tänne piirtänyt. Täällä alapuolella on järki, joka johtaa pessimismiin. Sitten kaikki optimismin muodot kuuluvat tänne ei-järjellisen alueeseen. Ja tämä modernin ihmisen käsitys uskonnosta sijoittuu tänne yläkerrokseen. And either you could think of it as just being another kind of trip. Ja sitä voitaisiin oikeastaan pitää taas uuden tyyppisenä trippinä. Or some form of manipulation. Tai jonkin muotoisena manipulaationa. Either to the individual psychologically or to society sociologically. Joko yksilöön kohdistuvana psykologisena tai sitten yhteiskuntaan kohdistuvana sosiologisena and that's the first concept of religion as modern man sees it. Ja tämä on ensimmäinen käsitys uskonnosta, sellainen käsitys, jota moderni ihminen ylläpitää. But there's a second way to look at it. Sitten on myöskin toinen tapa. And this is the way religion in the past has always thought of itself. Ja tämä on se tapa, joka on uskontojen piirissä ennen aikaan aina, johon on pitäydytty. And that is that a religion tells us what is. Ja se on tämä, että uskonto kertoo meille siitä, mitä on olemassa. And on this view we must understand that we can talk about content of difference between the religions, and we must talk about the difference of content. Ja me ymmärrämme, että tämän katsomuksen lähtökohdista käsin me voimme puhua uskonnosta sen sisällön suhteen. And in this view, all religions are not the same. Ja tämän katsomuksen pohjalta lähdettäessä kaikki uskonnot eivät suinkaan ole samaa. And the differences may be quite openly discussed. Ja näistä eroista voidaan täysin avoimesti keskustella. For example, last night we talked about the distinction of God versus gods. Esimerkiksi eilisiltana me puhuimme tästä erosta, joka on tehtävä Jumalan ja toisaalta jumalien välillä. Whether these would be the old Nordic gods or the Greek and the Roman gods. Olipa sitten kysymys vanhoista pohjoismaista jumalista tai germaanisista jumalista. And we pointed out the fact that Plato understood that he needed an absolute. Ja me korostimme tätä, että Platon ymmärsi,
että tarvitaan absoluutteja. But his gods were not big enough, so he had no place for his absolute. Mutta hänen jumalansa eivät olleet riittävän suuria, ja tällöin hänellä ei ollut mahdollista sijoittaa näitä absoluutteja mihinkään. And this shows itself in Greek literature because the Greeks never knew what to do with the fates. Tämä käy ilmi kreikkalaisessa kirjallisuudessa, sillä kreikkalaisilla eivät kyenneet sijoittamaan, eivätkä tienneet, mihinkä he sijoittaisivat kohtalon. And this is an illustration of the fact that if you're talking about religion telling you what is, there is content that can be discussed. Tämä on ilmentymää siitä, että jos me puhumme uskonnosta, joka puhuu asioista, jotka todella on, silloin on kysymys And also you can think of the factor of our illustration last night about Vishnu and the woman. Ja muistatte eilen, kun käytimme tätä kertomusta Vishnusta ja naisesta. This myth I gave you, the Hindu myth. Tämä hindu-myytti, jonka kerroin teille. Of Vishnu, a representation of God. Kertomus Vishnusta, Jumalan ilmentymästä, edustajasta. And he saw a mortal woman, he fell in love with her. Hän näki kuolevaisen naisihmisen ja hän rakastui häneen. He puts his arms around her. Hän kietoo kätensä hänen ympärilleen. And she disappears and he becomes neuter. Silloin nainen katoaa ja Vishnusta tulee neutri. In other words, the Eastern religious gods, the Eastern concept really ends with the impersonal. Todellakin on niin, että tässä itämaisessa käsityksessä päädytään epäpersoonalliseen, persoonattomaan. So unless religion is only a psychological or a sociological tool at a place like this, you must discuss the difference of content. Jos uskonto on jotain muuta kuin vain psykologisen tai sosiologisen hyödyllisyyden asia, silloin täytyy voida keskustella myöskin tästä sisällöstä. And both the personal beginning of the Judaistic Christian God and the impersonal might both be wrong, but they couldn't possibly be both right. Silloin voisi olla niin, että sekä tämä persoonallista lähtökohdasta lähtevä kristillinen käsitys, että myöskin epäpersoonallista lähtökohdasta lähtevät käsitykset, ne voivat olla molemmat väärät, mutta ne eivät molemmat voi olla samanaikaisesti oikeita. In other words, the Eastern religions are really Hegelian before the time of Hegel. Toisin sanoen, itämaiset uskonnot ovat hegeliläisiä jo oikeastaan ennen Hegelin aikaa. And the Eastern religions include everything equally. Ja nämä uskonnot voivat käsittää kaiken yhtä lailla. And later tonight I want to discuss Kali, the feminine representation of God. Ja tänä iltana haluaisin viitata Kaliin, joka on Jumalan feminiininen, naispuolinen ilmentymä. And stress the fact that in this representation cruelty and non-cruelty are equally intrinsic in God. Ja korostaa, että tässä ilmentymässä julmuus ja ei-julmuus ovat yhtä lailla läsnä tässä jumaluudessa. So again, these religions do not all teach the same thing. On totta, että nämä uskonnot eivät todella julista samaa asiaa. Or you can think of Zen Buddhism. Tai voidaan ajatella Zen-buddhismia. And one of the most important sentences in Zen is, man enters the water and he causes no ripples. Ja yksi kaikkein tunnetuimpia lausumia Zen-buddhismin piirissä on se, että kun ihminen menee veteen, niin ei hän jätä mitään jälkiä siitä. In other words, man doesn't affect history at all. Toisin sanoen, ei ihminen vaikuta lainkaan historiaan. Or you can think of certain religions which hold the form of dualism. Tai sitten ajatellaan sellaisia uskontoja, jotka pitäytyvät dualistiseen muotoon. And perhaps I should have discussed this last night. Ehkä tästä olisi pitänyt puhua eilisiltana. A dualism is holding two irreconcilable things to be always intrinsically there for eternity. Ja dualismi on tällainen, että iankaikkiseen pitäydytään siihen, että on kaksi vastakkaista asiaa. Ne ovat aina ja iankaikkisesti olemassa. And you can have dualism in either religion or in philosophy. Voi olla tällaista dualismia joko uskonnon tai filosofian piirissä. For instance, in philosophy, those who try to hold that ideals and material have been equally existence in the universe forever. Esimerkiksi ne, jotka väittävät, että ideat ja sitten toisaalta materiaaliset ilmentymät ovat aina olleet yhtä lailla olemassa. In all forms of dualism, there's always a tendency to emphasize one as against the other, so the other gradually tends to disappear. Ja tällaisissa dualistisissa järjestelmissä on aina tällainen taipumus korostaa jompaa kumpaa puolta voimakkaammin kuin toista, jolloin toinen sen kustannuksella niin kuin väistyy sivuun. Or if you think of it in the term of religion, you can think of it in terms of Zoroasterism or the Parsi religion. Ja jos me ajattelemme uskonnon puitteissa, niin me voimme puhua tästä Zoroasterismin tai parsilaisen uskonnon. And that is that there's been an eternal light and darkness. Toisin sanoen on olemassa iankaikkinen
valo ja iankaikkinen pimeys. But if there's been an eternal light and darkness, how do you choose between them? Mutta jos on olemassa iankaikkinen pimeys ja valo, niin kuinka niiden välillä valitaan? Why not choose darkness rather than light? Miksei mieluummin valita pimeyttä valon sijasta? Or if you put this into terms of Christianity, why not choose the devil instead of God? Ja jos pannaan tämä kristinuskon termeihin, niin silloin kysymys kuuluu, miksi me valitsisi saatanaa mieluummin kuin Jumalan? In a dualism of this kind, any choice is purely arbitrary. Tämän tyyppisessä dualismissa kaikenlaiset valinnat ovat täysin mielivaltaisia. And in any form of dualism, either philosophic or religion, man is never satisfied but tries to find something behind the dualism. Kaikenlaisessa dualismissa, olipa kysymys sitten filosofista tai uskonnollisesta filosofiasta tai dualismista, niin aina nämä valinnat jättävät ihmisen tyydyttämättömäksi. Hän yrittää löytää näiden valintojen tämän dualismin takaa jotain muuta. For example, in China, the yin and the yang. Esimerkiksi Kiinassa yin ja yang. But wherever you have a discussion of yin and yang, there's always a tendency to put a shadowy Tao behind the yin and yang. Ja kun näistä yin ja yang käsitteistä keskustellaan siellä, niin aina sinne tahdotaan tuoda taustalle tämä tällainen varjoinen taon ajatus. So a dualism needs to be seen to be different from the Christian answer as well. Dualismi täytyy nähdä aivan erilaiseksi vastaukseksi kuin mitä kristillinen vastaus on. A dualism, no more than an Eastern religion, these do not give the answers to the questions we're discussing. Dualismi sen paremmin kuin itämaiset uskonnotkaan eivät anna vastausta niihin kysymyksiin, jotka ovat käsillä. And among the great world's religions, this leaves Islam. Ja maailman suurten uskontojen piirissä tässä jää jäljelle islam vielä. And this is closest to the Christian position because it is a monotheism. Ja tämä on lähinnä kristillistä katsomuksesta siitä johtuen, että on kysymys monoteismista. But it has two problems connected with it. Mutta siihen liittyy kaksi ongelmaa. The first is, in Islam there is no trinity. Ensimmäinen on tämä, että islamilaisuudessa ei ole kolminaisuutta. And hence it has no answer to unity and diversity as we discussed last night. Sillä ei ole vastausta ykseyden ja moninaisuuden kysymykseen, niin kuin eilisiltana puhuimme. But this is not only theoretical, it leads to very practical problems. Mutta tämä ei ole ainoastaan teoreettinen, vaan tämä johtaa sangen käytännöllisiin ongelmiin. So if you think of a monotheistic God that just sits alone for all eternity, jos me ajattelemme sellaista monoteistista Jumalaa, joka istuu omassa olevaisuudessaan iankaikkisesti, two things are apt to happen. Kaksi asiaa voi tapahtua. To the simple Bedouin, this merely becomes a bigger man. Yksinkertaisen beduinin mielessä hänestä tulee vain sellainen meitä suurempi ihminen. But to an educated man it's more complicated. Mutta kouluja käyneille oppineille ihmisille asia on ongelmallisempi. To most educated Muslims, God either becomes just an abstraction, kaikkein kouluintuneimmille tai oppineemmille muslimeille Jumalasta tulee vain abstraktio. or God does everything. Taikka sitten Jumala tekee kaiken. And this is the Muslim emphasis on fate. Ja tämä on islamilainen korostus, kohtalon korostaminen. And in this case, man disappears really and God does everything. Ja tässä tapauksessa itse asiassa ihminen häviää näyttämöltä ja Jumala tekee kaiken. And the best expression of this there's ever been is the Muslim intellectual, the Rubaiyat of Omar Khayyam. Ja ehkä parhain ilmaus tästä on ollut tämä Omar Khayyamin Rubaiyat, in which man simply disappears entirely. jossa ihminen yksinkertaisesti vain häviää. But Islam has a second problem. Mutta islamilaisuuteen liittyy myös toinen ongelma. And that is it has a moral problem. Ja se on moraalinen ongelma. Because Islam has no savior. Islamilaisuudessa ei ole vapahtajaa. And therefore in Islam there's no way to see how God can accept people and still remain perfect. Ja islamilaisuudessa ei löydy vastausta siihen, kuinka Jumala voi hyväksyä ihmisen ja kuitenkin sen jälkeen pysyä täydellisenä. So any concept of an absolute such as Christianity gives is lost. Ja tästä johtuu, että sen tyyppinen absoluutti, joka kristinuskossa annetaan, se on menetetty. Sitä ei voida tässä. And if you read the Quran, ja jos luemme Korania, or you talk to the educated man in Islam, tai puhutaan oppineille islamilaisille miehille, you will find that finally everything becomes just an ambiguous thing with man hoping that he will be accepted. Ja itse asiassa silloin päädytään siihen, että ihmiselle jää jonkinlainen epämääräinen toivo siitä, että kenties hänet hyväksytään. And this is related to their concept of fate.
Ja tämä on hyvin läheisessä suhteessa uskon käsitteeseen. Therefore, in this parenthesis, Toisin sanoen sen tähden tässä lainausmerkkeissä esitettävässä osassa. all religions are not the same. Kaikki uskonnot eivät opeta samaa. And all religions do not give the same answers. Ja kaikki uskonnot eivät anna samoja vastauksia. And if in our comparative religious departments, Ja jos meidän vertailevan uskontotieteen osastoissamme they teach that all religion is the same, opetetaan, että kaikki uskonto puhuu samaa, almost certainly this means that they don't believe that any religion is true. miltei ehdottoman varmuutta voidaan olla siitä, että That any religion is true. kun puhutaan siitä, että mikä tahansa uskonto on yhtä tosi. But rather they believe that religion is just a sociological or psychological aspirin pill. Taustalla on tämä vain, että siis jokainen uskonto on vaan ikään kuin psykologinen tai sosiologinen aspiriinipilleri. Or an upper story trip. Tai toisin sanoen tämmöinen yläkerrokseen tehtävä trippi. End of the parenthesis. Lainausmerkit kiinni. Now we begin the lecture. Ja nyt me aloitamme luennon. Now we come then to the question of morals. Nyt me tulemme kysymykseen moraalista. The dilemma of man. Ihmisen ongelma. And last night we discussed a lot about certain basic things for the discussion for all 4 evenings. Ja eilisiltana me otimme esille eräitä sellaisia kysymyksiä, jotka ovat perustavia kaikkien näiden 4 viimeisen luentoillan kannalta. And normally I'd give a little review, but I put the parenthesis in its place. Niin tavallisestihan minun tapani näin aluksi on ollut hiukan kerrata sitä, mitä on sanottu, mutta tänä iltana sen sijalla oli tämä lainausmerkki. So if you weren't here last night, get somebody who was and ask them some of these basic things or listen to some of these tapes. Siis jos et ollut täällä eilisiltana, niin kysy joltakin, joka oli, tai kuuntele niitä nauhoja, joita tästä jää. Now there's 2 parts of the dilemma of man. On 2 osaa tässä ihmisen ongelmassa. The first is that man is personal and yet he is finite. Ensimmäinen on tämä, että ihminen on persoonallinen ja hän on kuitenkin rajoittunut. He is finite and therefore he is not a sufficient integration point in himself. Hän on rajallinen ja sen tähden hän ei itsessään riitä tällaiseksi yhteyttä ylläpitäväksi. And you remember tekijäksi. my definition of the problem of all humanism and all rationalism. Ja muistat tähän määritelmäni, joka koskee kaikkea humanismia ja kaikkea rationalismia. And that is that man is finite, Ja se on se, että ihminen on rajallinen. and yet he has to gather himself enough particulars Ja kuitenkin hänen täytyy pyrkiä kokoamaan itsellensä riittävästi partikulaareja, eri yksittäisilmiöitä, in order to make his own universal. joista käsin hän voisi luoda omat universaalit. But being finite, he never can be sure. Ja koska hän on rajallinen, äärellinen, niin hän ei koskaan voi tästä varmistua. Now, the first problem of man is then we find man is personal, man is different from non-man. Siis tämä ensimmäinen ongelma on se, että kun ihminen on persoonallinen ja ihminen on erilainen kuin ei-ihminen. There's something in my books that I call the mannishness of man. Kirjoissani käytän sellaista termiä kuin ihmisen ihmisyys. And the second thing, but at the same time, he's finite. Ja toisaalta hän on kuitenkin rajoittunut. The second problem of man Toinen ongelma ihmisyydestä is the absolute wonder of man. on tämä ehdoton ihmisen ihmeellisyys. What is sometimes called the nobility of man. Ja joskus sitä nimitetään ihmisen jaloudeksi. The man really is great, Ihminen on todella suuremmoinen. and yet he's so totally cruel. Ja hän on kuitenkin niin totaalisesti julma. Where did this come from? Mistä tämä on saanut alkunsa? You can speak of it as man's estrangement from himself and other men in the area of morals. Siinä voidaan puhua siitä, että ihminen on vieraantunut itsestään ja toisista ihmisistä moraalisessa suhteessa. Now, remembering last night we got rid of the superficial answers, Muistattehan, että eilisiltana me selvittelimme pois kentältä tällaiset pinnalliset vastaukset. I want to consider the 2 big answers of an impersonal beginning and a personal beginning in relationship to morals. Haluan puhua näistä 2 vaihtoehdosta, siis, jotka ovat persoonallinen lähtökohta tai epäpersoonallinen lähtökohta suhteessa moraalikysymyksien ratkaisemiseen. Now, remember the 2 problems. Ajatelkaa ja muistakaa nyt nämä 2 ongelmaa. Man's finiteness Ihmisen rajoittuneisuus and his cruelty. ja hänen julmuutensa. Now, certainly man has always felt that these are 2 problems and not one. Aina ihmiset ovat tunteneet ja kokeneet, että tässä on kysymys 2 ongelmasta, eikä pelkästään 1 ongelmasta. Man's finiteness is his smallness. Ihmisen rajoittuneisuus on hänen pienuuttaan. His not being sufficient as an integration point. Ja hän ei riitä tällaiseksi yhteyttä luovaksi lähtökohdaksi. Cruelty seems to be something different. Julmuus näyttää hiukan toisenlaiselta. And yet if we begin with an impersonal beginning,
Ja kuitenkin, jos me lähdemme liikkeelle persoonattomasta alusta, whether it's the pantheism of the East, olipa kysymys sitten itämaisesta panteismista, the pantheism of the liberal theology, tai liberaaliteologian panteismista, or the pantheism of modern scientism that begins with the energy particle, tai modernin scientismin tieteen palvonnan lähtökohdista, jossa lähdetään siitä, että ihminen on vain energiaosainen. wherever we start with the impersonal, Missä sitten aloitammekin tällaisesta epäpersonaalista when we go lähtökohdasta. far enough, we find that man's finiteness and his cruelty turns out to be not two things, but one. Kun me lähdemme ja jatkamme riittävän pitkälle näistä lähtökohdista, niin me päädymme aina tähän, että ihmisen rajoittuneisuus ja hänen julmuutensa muodostavat yhden ja saman ongelman. In other words, beginning with the impersonal, Toisin sanoen, jos lähdetään liikkeelle persoonattomasta, morals really do not exist as morals. moraalina ei ole itse asiassa, sellaista ei ole olemassakaan. Beginning with the impersonal Jos lähdetään liikkeelle persoonattomasta, always leads to the disappearance of morals in any way that man has ever thought of morals. tämä johtaa aina siihen, että moraali kaikessa sellaisessa suhteessa, minkä ihminen yleensä moraaliksi on ymmärtänyt, häviää. Because beginning with an impersonal, Koska silloin, jos lähdetään persoonattomasta liikkeelle, eventually everything in morals become equal. lopulta moraalisessa kentässä kaikki tulee yhtälaiseksi. You can say it another way, and beginning with the impersonal, Toisin sanoen, me voisin sanoa toisinkin sanoin, jos me lähdemme liikkeelle epäpersoonallisesti, eventually morals only becomes another problem of metaphysics. silloin moraalista tulee jälleen vain uusi metafyysinen ongelma. Beginning with the impersonal, Jos me lähdemme liikkeelle persoonattomasta, you can talk about what society does not like. me voimme puhua kyllä silloin siitä, mitä yhteiskunta ei salli. You can talk about what you do not like as hedonistically. Ja voidaan puhua myöskin siitä, mistä sinä et pidä, jos lähdetään hedonistisista But lähtökohdista. eventually there's no way to say that a certain thing is morally right as opposed to being morally wrong. Mutta itse asiassa ei ole mitään perusteita sanoa, että joku asia on moraalisesti oikein vastakohtana sille, että se voisi olla moraalisesti väärin. Beginning with the impersonal, Jos lähdemme liikkeelle epäpersoonallisesta, man's alienation as he is now ihmisen vieraantuminen sellaisena kuin se nyt ilmenee, is because by chance he has been pushed up to something contrary to what the universe intrinsically is. se johtaa siihen, että se mitä hän on, se johtuu siitä, että hän on tällä hetkellä jotain muuta kuin mitä olevainen, mitä hän itse alun perin on ollut. On this basis, man by chance has been pushed up so his aspirations, including moral motions, have no meaning in the universe as it is, intrinsically. Tämä johtaa siitä, että tämän ihmisen persoonalliset toiveet ja tavoitteet, niin kuin hänen moraaliset tekonsakin ja toimintonsa, ne ovat täysin mielettömiä. Ne ovat aivan semmoisia sattuman oikkuja. Beginning with any form of the impersonal, Jos me lähdemme jostakin, mistä tahansa epäpersonaalista the lähtökohdasta, universe is finally completely silent. Universumi on lopultakin täysin hiljaa, se vaikenee. Concerning such words as right or wrong, Koskien sellaisia sanoja kuin oikea tai väärä, or such a word as values. tai sellaista sanaa kuin arvo. In such a situation, there is no real standard to say that a thing is right or wrong. Sellaisessa tilanteessa puuttuvat kaikki mittapuut sen sanomiseksi ja määrittelemiseksi, mikä on oikein ja mikä on väärin. To the pantheist, Panteistille, that which is wrong and that which is right are finally equal. panteistille se, mikä on väärin ja se, mikä on oikein, ja lopulta se on aivan sama asia, yhdentekevä asia. And in religious pantheism, Ja uskonnollisessa panteismissa the tension of man, ihmisen se, että ihminen on, niin kuin, siinä on kaikenlaista kitkaa ja ahdistusta, is always because man will not accept his final impersonality. johtuu siitä, että ihminen ei suostu hyväksymään tätä perinnäistä epäpersonaalisuutta. And you can think of this now with Kali. Ja tätä voidaan ajatella nyt tämän Kalin tapauksessa. In Hinduism, there's various manifestations of God. Hinduismin piirissä kerrotaan monista Jumalan manifestaatioista, ilmentymistä. God is impersonal, Jumala on epäpersoonallinen, but they always picture certain manifestations of God. mutta he aina kuitenkin esittävät tietynlaisia Jumalan manifestaatioita, You can ruumiillistumia. think of Vishnu, Ajatellaan Vishnua, but there's always a feminine representation. mutta se on aina feminiininen, naispuolinen ilmentymä. And this is Kali. Ja tämä on Kali. And Kali is always the destructress. Ja Kali on aina tuhoaja. She always has skulls hanging around her neck.
Sillä on aina pääkalloja, jotka riippuvat sen kaulassa. Often she is pictured with huge fangs like a wolf. Ja usein se on kuvattu niin kuin susi, pitkät torahampaat, ne poskilla riippuen. So she's always feminine. Ja se on aina nainen. But she's also always the destructress. Mutta se on aina tuhoaja myöskin. In other words, they're saying that cruelty is as much a part of that which finally is as non-cruelty. Toisin sanoen se kuitenkin tässä julistaa sitä, että julmuus on aivan yhtä lailla osa sitä, mikä lopulta perimmältään on olemassa, kuin ei-julmuus. In all forms of Hinduism, when you finally get back to the back, there is no essential difference between cruelty and non-cruelty. Kaikissa hinduismin muodoissa, kun mennään tarpeeksi kauas sinne taakse, niin nähdään, että ei ole olemassa eroa julmuuden ja ei-julmuuden välillä. Now you can ask a question. Nyt me voimme esittää kysymyksen. And especially you women. Ja erityisesti te naiset voitte sen kysyä. And that is, why do they always picture the destructress as a woman? Ja se on tämä kysymys, että miksi tuhoaja aina kuvataan naiseksi? Why does the cruelty side of the universe always tied up with the feminine? Miksi tämä julma puoli olevaista aina kuvataan feminiiniseksi? And nobody has an answer for this. Eikä tähän löydy vastausta. But at the same time, I'll make a guess. Mutta samalla kuitenkin haluaisin arvata, mistä se voisi johtua. And I think I'm right. Ja luulen olevani oikeassa. And that is the fact that I think that is in almost all myth. Ja se on se, että mielestäni melkein kaikissa myyteissä there's some memory of something in the past. On jotakin sellaista muistumaa kaukaisesta menneisyydestä. And I think this story, this myth in Hinduism shows a perverted memory of the fall and Eve. Uskon, että tässä hinduismin kertomuksessa on tietyllä tavalla vääristyneessä muodossa jonkinlainen muistuma Eevan asemasta. I can't prove it, but en voi tätä todistaa. But from my own study, I really think this is the case. Mutta oman tutkimukseni pohjalta todella ajattelen, että näin asiat ovat. Now coming to our own Western theological pantheism. Mutta jos me tulemme nyt tähän länsimaiseen teologiseen panteismiin. Because all modern well, it's too strong. Almost all liberal Protestant theology is pantheistic. Melkein kaikki protestanttinen liberaalinen teologia on panteistista. And you can think of Tillich. Ajatellaanpa Tillichia. And Tillich, when he was in Germany, rather than after he went to the United States. Tillichia silloin, kun hän oli Saksassa, siis ei lähinnä silloin, kun hän oli jo siirtynyt Yhdysvaltoihin. Did talk of the demonic. Hän puhui demonisuudesta. But when you examine what he said, mutta kun tutkit tarkoin, mitä hän silloin sanoo, to him the demonic was merely that which was any form of disintegration. Ja hänelle demoninen oli mitä tahansa sellaista, joka on hajoittavaa. Rather than integration. Sitä vastoin, että se voisi olla ikään kuin yhdistävää. But even his word demonic. Mutta jopa hänen sanansa demoninen had no real moral values. Se oli vailla mitään moraalista arvostusta. Now modern Western liberal theology, moderni länsimainen liberaaliteologia, religious pan-everythingism, uskonnollinen kaikkeus, tries to hold off the awful dilemma. Yrittää aina työntää pois tämän kauhean ongelman. But eventually liberal theology is always pushed in the direction of a purely situational ethic. Mutta aina liberaalisen teologian piirissä ollaan ikään kuin ajautumassa, kulkeutumassa puhtaasti tilanne-etiikan kannalle. Just as all forms of pantheism are. Niin kuin kaikissa panteismin muodoissa tapahtuu. That eventually morals only become sociological. Niin, että loppujen lopuksi moraali tulee lopulta sosiologista. They're only situational. Se on vain tilannekysymys. They're only statistical. Vain tilastollinen kysymys. And ethics only becomes a matter of statistics. Ja etiikasta tulee vain tilastollinen kysymys. Modern the ethics only becomes a matter of averages. Etiikasta tulee vain keskiarvojen asia. And finally to be right becomes just as meaningless as to be wrong. Ja lopulta se, että toimitaan oikein, on aivan yhtä mieletöntä kuin se, että toimitaan väärin. We end with the existentialist concept of absurdity. Me päädymme tähän eksistentialistiseen absurditeetin, järjettömyyden
käsitteitä. And we're coming to this place very, very rapidly in our Western world. Ja me olemme länsimaissa hyvin nopeasti ajautumassa tähän And tilanteeseen. liberal theology takes us there very rapidly. Ja liberaali teologia on meitä sinne vetämässä erittäin nopeasti. Some of you know the works of Marshall McLuhan. Jotkut teistä tuntevat Marshall McLuhanin kirjoja. And Marshall McLuhan says this. Ja hän sanoo näin. He says we're coming rapidly to the day Hän sanoo, että me olemme lähestymässä nopeata vauhtia sitä päivää, when everybody will be hooked up with one big master computer. Jolloin jokainen ihminen kytketään suureen mahtavaan tietokoneeseen. And what everybody thinks at that given moment Ja se, mitä tietyllä hetkellä itse kukin ajattelee, will be right. se on oikein. But we're very close to this place, computer or no computer. Me olemme tässä hyvin lähellä tätä tietokonetilannetta. For example, you can think of our Western concept of sexual ethics. Voitte ajatella esimerkiksi tätä länsimaista käsitystä sukupuolimoraalista. Some of you know the works of Kinsey. Jotkut teistä tuntevat Kinseyn teoksia. And Kinsey's great contribution in modern thought was not just that he examined the social behavior of some men and women. Kinseyn panos modernin ajatteluun ei ollut ainoastaan se, että hän teki tutkimusta joidenkin miesten ja naisten elämästä. But rather he said that sexual ethics ought to only be the average of what everybody's doing at every given moment. Vaan itse asiassa se, mitä hän julisti, oli tämä, että sukupuolietiikaksi kelvatkoon ja otettakoon se, mikä kulloinkin on keskitason etiikka. This is the sexual ethic pretty largely in Sweden today. Ja tämä on sangen suuressa määrin Ruotsissa tällä hetkellä toteutettu sukupuolietiikka. And in most of and rapidly becoming so in the rest of the modern world. Ja sangen nopeata vauhtia asia on edistymässä siihen, että se on muidenkin länsimaiden käytäntö. It is basically the hippie sexual ethic. Ja pohjimmiltaan se on hippien seksuaalietiikka. Now, if we use religious words rather than secular words, it seems to remove the strain in the area of morals for a time. Jos me käytämme uskonnollisia käsitteitä mieluummin kuin sekulaareja käsitteitä, niin silloin voimme todeta, että tässä on kysymys eräänlaisesta jännityksen ja ahdistuksen lieventymisilmiöstä. But if we use religious words rather than secular words, eventually it has no more real value than naturalistic reductionism. Mutta jos me käytämme näitä uskonnollisia sanoja, niin me voimme todeta, että sillä on sangen vähän enemmän sanottavaa kuin tällä naturalistisella reduktionismilla. And you remember the other night I spoke of the Cambridge theology being followed by the Cambridge morality. Muistattehan, kun tässä eräänä iltana puhuin Cambridgein moraalisuudesta, joka in which case we find that though religious words are used, kummassakin tapauksessa me toteamme, jos uskonnollisia käsitteitä käytetään. In reality, morals only eventually become that which is conditioning and reflexes. Itse asiassa moraaliksi jää vain se, mikä on ehdollistamisen ja refleksin asia. To say it again, toistaakseni tämän asian. If we begin with the impersonal, jos me lähdemme liikkeelle epäpersoonalta, morals disappear. Moraalina katoaa. Whether we use the word pantheism, käyttänemme sitten tätä ilmausta panteismi, whether we begin with a modern scientist, tai sitten jos lähdemme liikkeelle modernin tiedemiehen kanssa, who makes a pan-everythingism on the basis of an energy particle, joka tekee tämän kaikkeuden perustaksi ja lähtökohdaksi energiayksikön. If we begin with the impersonal, we're just left with the amoral. Jos me lähdemme liikkeelle epäpersoonallisesti, me päädymme täyteen moraalittomuuteen. And the other night I spoke of the Marquis de Sade. Ja tässä eräänä iltana puhuin Marquis de Sadesta, who gives us the word sadism or sadism. Jonka nimeen pohjautuu tämä käsite sadismi. What is the basis of his sadism? Mikä on hänen sadisminsa perustus? He was a chemical determinist. Hän oli kemiallinen deterministi. And he said, therefore, what is right? Hän sanoi, että tältä pohjalta se, mikä on olemassa, se on oikein. And man is made by nature stronger than the female. Ja ihmisen on luonto tehnyt voimakkaammaksi kuin miehen luonto on tehnyt voimakkaammaksi kuin naisen. And therefore the male has a right to do what he wants to the female. Sen tähden miehellä on oikeus tehdä naiselle mitä haluaa. But I want to tell you, beginning with any kind of an impersonal, it doesn't matter how you word it. Ja haluaisin sanoa, että jos me lähdemme epäpersoonallisesta, olipa se mitä tyyppiä tahansa, ja käytettäköön sitten mitä ilmaisuja tahansa. If you're really logical, you end up where de Sade ended up. Jos olet todella looginen, niin sinä päädyt siihen, mihinkä de Sade päättyi.
That's just as true as social justice as it is sexual ethics. Ja tämä pitää aivan yhtä lailla paikkansa sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kuin sukupuolietiikankin alalla. Finally, on this basis, there is no basis for social justice. Pohjimmiltaan tältä pohjalta lähdettäessä ei ole olemassa mitään perusteita sosiaaliselle oikeudenmukaisuudelle. That's the impersonal beginning. Tämä on epäpersoonallisen lähtökohtan No matter how it's phrased. Millä tavalla se sitten ilmaistaneenkin. Now let's turn to the other possibility. Puhukaamme nyt sitten tästä toisesta vaihtoehdosta. The opposite answer. Vastakkaisesta A vaihtoehdosta. personal beginning. Persoonallisesta lähtökohdasta. Now, if we begin with a personal beginning, jos me lähdemme persoonallisesta liikkeelle, it is possible that morals and metaphysics may be kept separated. On mahdollista, että moraali ja metafysiikka pysyvät erillään. Man's finiteness is separated from his cruelty. Ihmisen rajoittuneisuus pysyy erillään hänen julmuudestaan. But now if we say yes to this, mutta jos me sanomme kyllä tälle ajatukselle, then we are faced immediately with another problem. Silloin me ajaudumme välittömästi toiseen ongelmaan. If we begin with a personal beginning, jos me lähdemme liikkeelle persoonallisesta alusta, how do we explain and how do we deal with the dilemma of man as we see him now? Kuinka me selitämme ja kuinka me vastaamme tähän ihmisen ongelmaan sellaisena kuin nyt sen näemme. And that is man with his cruelty. Ja se on toisin sanoen tämä ongelma ihminen ja hänen julmuutensa. In what perspective now do we view man's cruelty if we had a personal beginning and a personal God made man? Miten me voimme selvitä ja selittää tämän ihmisen julmuuden, jos me lähdemme liikkeelle persoonallisesta ihmisestä, jonka Jumala on luonut? There's two possibilities. Tässä on kaksi mahdollisuutta. And the first is that man would have been made the way he is now. Toinen on se, että ihminen luotiin sellaisena kuin hän nyt on. Man as he is now is as he's always intrinsically been. Ja ihminen tällä hetkellä on sellainen kuin hän aina ja alun pitäen on ollut. In other words, that in man we have an unbroken line of cruelty. Toisin sanoen, että ihmisen tapauksessa meillä on tällainen muuttumaton, jatkuva julmuuden In this view, man has always been cruel. Ihminen on kaikkina aikoina ja aina ollut julma. It's an intrinsic part of man then to be cruel. Ja se on alkuperäinen ominaisuus ihmisessä, tämä julmuus. But if this is so, we're faced indeed with a problem. Jos näin on, niin silloin me todella vasta ongelmaan ajaudumme. In fact, we're faced with two problems. Itse asiassa kaksikin ongelmaa herää. And the first is, if man was created by a personal infinite God, as man is now, ja toinen on tämä, että siis jos persoonallinen Jumala on ihmisen luonut sellaiseksi kuin ihminen tänään on, then how can we come to any other conclusion but that this God is also cruel? Kuinka me voimme välttää tätä johtopäätöstä, että myöskin tämä Jumala on julma? Now this is where the two French thinkers, Baudelaire and Camus, ended. Ja tähän nämä kaksi ranskalaista ajattelijaa, Baudelaire ja Camus, päättyivät. And Baudelaire is a French art historian. Baudelaire oli ranskalainen taidehistorioitsija. And what he said was, se mitä hän sanoi, that if there's a God, että jos on olemassa Jumala, he's the devil. Hän on saatana. And as Christians, at first we react from this. Ja kristittyinä me heti ikään kuin torjumme tämän. Mutta on the basis of his presuppositions, hänen lähtökohta edellytystensä pohjalta, he's not wrong, he's right. Hän ei ole väärässä, vaan hän on oikeassa. His presupposition is the man has always been cruel and God made him cruel. Hänen olettamuksensa on tämä, että ihminen on aina ollut julma ja Jumala on hänet julmaksi luonut. And if we're real Christians, ja jos me olemme todellisia kristittyjä, we will agree that on Baudelaire's definition he is right. Ja me ymmärrämme, että Baudelairen määrittelyä käytettäessä hän on aivan oikeassa. But we would say his definition is wrong. Mutta me voimme sanoa, että hänen määrittelynsä on virheellinen. Camus approached the problem slightly differently. Camus lähestyi tätä asiaa hiukan eri näkökulmasta. I think Camus' basic book is The Plague, the Pest. Mielestäni Camus' pääteos on rutto. And in this he says you have a decision to face. Tässä hän puhuu siitä, että ihmisen on tehtävä ratkaisu. You either join with the doctor and you fight the plague. Hänen täytyy joko liittyä lääkärin kanssa yhteiseen rintamaan taistelemaan ruttoa vastaan. And then you're fighting God. Ja silloin samalla sinä taistelet Jumalaa vastaan. Or you don't fight God. Tai sitten sinä et taistele Jumalaa vastaan. And then you cannot be humanitarian. Ja silloin sinä et voi ollakaan humanitäärinen, inhimillisesti toimiva. In other words, from Camus' view of man always being as he is now, toisin sanoen Camusin katsomuksen mukaan, jos
ihminen on ollut sellainen kuin hän nyt on aina ja man cannot fight social evil. Niin silloin ihminen ei lainkaan voi käydä taistelun sosiaalisia Because if he epäkohtia fought vastaan. social evil, he'd be fighting God. Ja sillä jos hän käy taistelemaan sosiaalisia epäkohtia Because vastaan, hän taistelee Jumalaa vastaan. Because he made the world as it is now. Because God made the world as it is Koska now. Jumala on luonut maailman sellaiseksi kuin se nyt on. Now, at this point, liberal theology enters a very selective answer. Ja tässä kohdassa liberaali teologia päätyy sangen hienovaraisesti valikoituun vastaukseen. You remember in our study last night, we said the first class of answer would be that there is no answer. Kuten ehkä muistatte eilisiltana, me totesimme, että ensimmäinen vastausvaihtoehto on tämä, että vastausta ei olekaan. That the universe is eventually irrational. Toisin sanoen, että loppujen lopuksi maailman kaikkeus, kaikki olevainen on irrationaalista, epäjärjellistä. And you remember that I pointed out that people who hold the irrational answer must hold it very selectively because the universe is not like this. Ja totesin eilen, että ne ihmiset, jotka pitäytyvät tähän järjettömyyden vastaukseen, heidän täytyy esittää tästä osoitukset sangen valikoivasti, koska universum ei kuitenkaan ole epäjärjellinen. You remember I used the illustration of Goddard's film, Pierre Defoe. Muistattehan, että käytin tätä ilmausta tästä Goddardin filmistä, jonka nimi on Pierre Defoe. And he says that the universe is irrational, it's crazy. Hän sanoi, että tämä universumi, se on aivan järjetön, hullu. And in order to picture this, he pictures the people going out the windows instead of the doors. Ja tätä kuvatakseen hän panee elokuvassaan ihmiset kulkemaan ikkunan kautta eikä oven kautta. But I pointed that he didn't have them going out through the solid walls. Mutta totesin, että eivät ne sentään kulkeneet seinien läpi. And this stopped him in his irrationality. Ja tämä oli esteenä tämä pysäytti hänen irrationaalisuutensa. Because we do not live in an external world that is irrational, but which has order. Koska me emme elä sellaisessa maailmassa, joka olisi luonteeltaan järjetön, vaan sellaisessa, jossa on järjestystä. And thus last night I said this first class of order of an irrational ending is held very selectively. Ja totesin sen, että ne, jotka pitäytyvät tähän irrationaaliseen ratkaisuun, joutuvat olemaan hyvin valikoivia. Now this is where we are now is a perfect illustration of that what I said last night. Tässä me olemme nyt, ja tämä kelpaa aivan täysin esimerkiksi siitä, mitä eilisiltana jo sanoin. What does the liberal theologian say to this question about God being the devil? Mitä liberaali teologia vastaa tähän kysymykseen, kun esitetään, että jospa Jumala onkin saatana? He says against all reason. Hän sanoo vastoin kaikkea järkeä. And against all reasonableness. Ja vastoin kaikkea järjellisyyttä. You just say God is good. Jumala on hyvä, sanotaan vain näin. And what you do is move upstairs. Ja kysymys on silloin siitä, että hypätään tuonne yläkerrokseen. And all forms of liberal theology do this. Ja kaikki liberaaliteologian muodot tekevät tämän hypyn. But notice this should be seen for what it is. Mutta huomatkaa ja pankaa merkille, että tämä täytyy nyt ymmärtää sellaisena kuin se todella on. It's a part of the answer of chaos and irrationality. Ja se on osa vastausta kaaukseen ja irrationaalisuuteen. That is, it is no answer. Se ei olekaan vastaus. But it's just an attempt to limit this irrationality to this one area. Se on vain yritys rajoittaa irrationaalisuus tälle yhdelle alueelle. But now as soon as we give this answer of just say against all reason that God is good. Mutta niin pian kuin me annamme tämän vastauksen, että vastoin kaikkea järkeä me sanomme, että Jumala on hyvä. It leads to a tension in two directions at once. Tämä johtaa sellaiseen jännitykseen, joka on samalla kertaa, joka koetaan kahteen eri suuntaan. The first is a motion back toward reason. Ensimmäinen on liikehdintä, suuntautuminen takaisin kohti järjellisyyttä. And thus a loss of this blind optimistic answer. Ja sitten tämä sokean optimistisen vastauksen menettäminen. So as soon as you step into reason again and that which is reasonable, you lose your optimism and go back into pessimism about God. On nimittäin niin, että niin pian kun vetäydytään taas tähän järjelliseen vastaukseen, niin silloin menetetään optimismi ja tullaan tähän täyteen pessimismiin. And many of the liberal theologians are constantly on the verge of this. Ja monet liberaaliteologit ovat jatkuvasti tässä jännityskentässä. Many of them are constantly on the verge of facing Baudelaire's charge that God is the devil. Ja he ovat jatkuvasti tämän uhan alaisena, että heidän täytyisi päätyä tähän Baudelairen tulokseen, että Jumala onkin saatana. But there is equally a second tendency. Mutta sitten yhtä lailla on myöskin toinen suuntautuminen. And that is if you say this is irrational. Ja se on tämä, jos me sanomme, että tämä on irrationaalinen. There's a national motion toward making everything irrational. On sellainen suuntautuminen tässä ja kehityssuunta, että kaikki muuttuu
epäjärjelliseksi. In other words, you cannot really shut up this irrational answer to just saying God is good. Toisin sanoen me emme voi pysäyttää tätä irrationaalista vastausta sillä, että me vain yksinkertaisesti sanomme, että Jumala on hyvä. In reality, in this situation, we must face the fact that we only have religious words. Itse asiassa tässä tilanteessa meidän täytyy kohdata tämä tosiasia, että meillä on vain uskonnollisia sanoja. What the young people call God words. Ne, mitä nuoret nimittäisivät ehkä vaikka jeesusteluksi. That's all, just words. Siinä kaikki, pelkkiä sanoja vain. Now remember I said there were two problems. Sanoin, että tässä on niin kuin kaksi ongelmaa. Now we come to the second problem. Ja nyt me tulemme toiseen ongelmaan. Then we must understand if man is as man as he is now is what he's always intrinsically been. Sanomme, että jos ihminen on nyt sellainen, jollainen hän aina on ollut. Then how can we have any hope for a qualitative improvement in man? Silloin on kysyttävä, kuinka meillä voi olla mitään toivoa siitä, että ihminen laadullisesti voisi tulla paremmaksi. If man by definition equals that which has always been cruel, jos ihminen jo määrittelyn mukaan on yhtä kuin se, mitä hän aina on ollut, siis julma. Don't you see that you have no hope of man being really not cruel? Etkö tajua, että sinulla ei ole minkäänlaista toivoa siihen suuntaan, että ihminen ei olisikaan julma? You've done this by definition. Tämä on määritelmässä jo selviä. All you can hope is the man will be a little less cruel. Tai voitaisiin sinä toivoa sitä, että ehkä ihminen on pikkusen vähemmän julma. Now if God has made man as he is now, jos Jumala on tehnyt ihmisen sellaiseksi, jollainen hän nyt on. That's what man is. Sellaiseksi, jota ihminen nyt on. And there's no hope of finding a real place for a qualitative change. Silloin ei ole minkäänlaista perustetta toivolle siitä, että laadullista muuttumista voisi tapahtua. So we're not only left with the position of God being the devil. Me emme jää ainoastaan tämän uhan alaiseksi, että Jumalasta tulee saatana. Or this horrible selective irrationality. Vaan tähän hirvittävään valikoivaan irrationalismiin. But we have no hope about man. Vaan myöskin tulee se, että meillä ei ole enää mitään toivoa ihmisen suhteen. But notice that even intellectually, if we're thinking clearly, we should already realize there'd be a second possibility. Mutta jo älyllisesti meidän täytyisi tässä pohdinnossamme todeta, että täytyy olla myös toinen vaihtoehto. A second possibility if God has made man. Toinen vaihtoehto sille, millä tavalla ihminen on Jumala on ihmisen luonut. That is a personal God making man. Ja tämä on se, että persoonallinen Jumala luo ihmisen. And that is that man as he is now is in a discontinuity to what he was. Niin, että ihminen sellaisena kuin hän nyt on ei jatkuvuus suhteessa siihen, mitä hän alun perin on ollut. Siis on tullut välille katko. In other words, man as he is now is not normal, he's abnormal. Toisin sanoen, että ihminen sellaisena kuin hän nyt on, ei ole normaalitilassa, vaan epänormaalissa tilassa. Man as he is now by his own choice is something different than he intrinsically was. Ihminen sellaisena kuin hän nyt on oman tahtonsa valinnan vuoksi jotain muuta kuin mitä hän alun perin on ollut. Now in this possibility, therefore, you can see man as wonderful and great as he is. Tämä vaihtoehto mahdollistaa sen, että voimme ymmärtää ihmisen siinä kaikessa suuremmoisuudessaan, mitä hänessä on. And yet cruel. Ja kuitenkin hänen And yet julmuutensa. God not be a bad God. Ja myöskin sen, että Jumala ei ole paha Jumala. And this is exactly the Judaistic Christian position. Ja tämä on aivan tarkalleen juutalainen ja kristillinen käsitys. And that is that there was a historic space-time change. Niin, että historiassa, ajassa ja paikassa on tapahtunut muutos. Man is made in the image of God. Ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. And hence man not being programmed. Ja tästä johtuen, kun ihmistä ei ole ennalta ohjelmoitu, by choice turned himself from his proper integration point. Hän on kuitenkin kääntynyt oman tahtonsa valinnan nojalla pois siitä, mihin hän kuuluisi. And thus man is now not what he was originally. Ja siitä johtuen ihminen tällä hetkellä ei ole sitä, mitä hän on alun perin ollut. And therefore, sen tähden man in his dilemma is really moral and not metaphysical. Ihminen sellaisena kuin hän on itse asiassa moraalinen olento, ei metafyysinen olento. But notice this is what makes man really great. Ja huomaattehan, että tämä on juuri se, mikä tekee ihmisestä todella suuren. As I said the first two nights, it is not humanism and rationalism that makes man great. Ja niin kuin kahtena ensimmäisenä iltana sanoin, että ihmistä ei tee suureksi ja arvokkaaksi suinkaan humanismi ja rationalismi. Humanism and rationalism has led to modern man's despair. Humanismi ja rationalismi ovat johtaneet modernin ihmisen toivottomuuteen. This turns upon man being really man.
Tämä johtaa siihen, että ihmisestä todella tulee ihminen. And not just that which is caught in programmedness. Eikä ainoastaan sellainen, joka on joutunut tämän ohjelmoituneisuuden kahleisiin. A very short parenthesis. Nyt tällainen pieni lainausmerkki And that is, it's a very interesting thing that the later Heidegger understood this problem. Ja on mielenkiintoista se, että Heidegger elämänsä lopulla ymmärsi tämän ongelman. A good point can be made that Heidegger is the greatest of modern thinkers. Ja Heidegger on eräs suurimpia, ehkä suurin modernista ajattelijoista. And at first he was an existentialist. Ja aluksi hän oli eksistentialisti. And he just tried to give an answer in the area of angst. Ja hän yritti antaa vastauksen angstin alueella. And then when he was 70, he saw it wouldn't go. Ja sitten täytettyään 70 vuotta hän tajusi, että tämä ei johda tulokseen. And so he put forth another whole complete system. Ja sitten hän esitteli aivan uuden, täysin uuden järjestelmän. And his system turns upon the fact that man as he is now is not as he always was. Ja se systeemi pohjautuu siihen, että ihminen tällä hetkellä ei ole suinkaan sitä, mitä hän aina ennen on ollut. He doesn't have a real fall. Vaan hän on todella langennut. But he has an epistemological fall. Siis toisin sanoen hän ei ole todella langennut, mutta hän on tietokyvyltänsä langennut. And he says in the area of epistemology, sanoo, että tietoteorian alalla man changed himself at the time of Aristotle. Ihminen on Aristoteleen aikoihin muuttunut. Now this doesn't really answer the question we're talking about. Eihän tämä itse asiassa tuo vastausta siihen ongelmaan, josta nyt puhumme. And incidentally in history there's no proof that there ever was such a change at the time of Aristotle. Ja sivumennen sanoen historia ei anna mitään osoitusta siitä, että tällaista muutosta olisi Aristoteleen aikaan tapahtunut. But the key point is that Heidegger, the great thinker, realized that man was not going to have an answer to his problem if man is normal now. Mutta perusajatus tässä Heideggerin loppuelämän ajatuksessa oli se, että todellinen vastaus voi löytyä vasta silloin, kun tajutaan, että ihminen ei ole aina voinut olla sitä, mitä hän on nyt. Now if man's dilemma is caused because he changed himself, jos ihmisen ongelma aiheutuu siitä, että hän on itse vaikuttanut siihen, että hän on muuttunut muuksi, mitä hän on ennen ollut. And he really is now abnormal. Ja että hän nyt tällä hetkellä on abnormaali. 4 things proceed from this. 4 asiaa seuraa tästä. That is, 4 things proceed from the Christian position in the area of the dilemma of man. Toisin sanoen 4 asiaa seuraa kristillisestä katsomuksesta vastauksena ihmisyyden ongelmaan. That is, man becoming abnormal at a certain space-time point. Se on se, että ihminen on tullut tiettynä aikana historiassa ja ajassa epänormaaliksi siihen nähden, mitä hän on ollut alun perin. That at a space-time point there was a fall. Että ajassa ja paikassa tapahtui lankeemus. From this 4 things result. Ja tästä seuraa siis 4 asiaa. First of all, we can now explain what is, namely that man is now cruel. Ennen kaikkea me voimme selittää nyt, ensinnäkin voimme selittää sen tosiasian, että ihminen tällä hetkellä on julma. Without God being a bad God. Ilman, että meidän täytyisi todeta Jumala pahaksi Jumalaksi. But second, mutta toiseksi, there's a solution, there is a hope of a solution to the moral problem now. On olemassa toivo, että nykyhetken moraaliseen probleemaan on olemassa vastaus. Because this is not what man intrinsically is. Koska tämä ei ole se tilanne, jossa ihminen alun pitäen on ollut. That is, cruelty is not intrinsically a part of the mannishness of man. Että julmuus ei alun pitäen ole ollut ihmisen ihmisyyden ominaisuus. If this is abnormal, jos tämä on abnormaalia, there's a hope of a possibility that there will be a solution. On toivo sellaisesta mahdollisuudesta, että ratkaisu löytyy. And it's exactly at this point that the substitutionary propitiatory death of Christ fits. Ja juuri tarkalleen tähän kohtaan Kristuksen sovitus ja sijaiskuolema sopii. The substitutionary propitiatory death at this point is understandable. Jeesuksen sovittava sijaiskuolema on tässä kohdassa juuri ymmärrettävä. It's not an upper story thing. Se ei ole mikään sellainen yläkerroksen asia. It has solid meaning in this setting. Vaan sillä on luja maankamaralla oleva merkitys juuri tässä kohdassa. Intellectually on this basis we can see there would be a hope of the solution. Älyllisesti me ymmärrämme, että tässä kohdassa meillä on toivo ratkaisusta. And the Bible says the solution exists. Ja Raamattu julistaa, että tämä ratkaisu on olemassa. And this is what the work of Christ is all about. Ja juuri tätä
juuri tästä on kysymys Kristuksen koko työssä. Now there are two things. Kaksi asiaa. Now a third thing that is also true if man is made by an infinite personal God. Ja sitten kolmas asia vielä, joka on myöskin totta, mikäli rajaton persoonallinen Jumala on luonut ihmisen. But being really man and being non-programmed. Mutta koska ihminen on todella ihminen eikä ennalta ohjelmoitu. He himself has changed himself and is abnormal. Hän itse on muuttanut itsensä ja tullut näin abnormaaliin tilaan. On this basis, tällä perustuksella we have our basis for fighting evil. Meillä on perustus taisteluun pahaa vastaan. Including social evil. Myöskin sosiaalinen pahuus mukaan luettuna. Modern man has no such basis. Modernilla ihmisillä ei ole mitään tällaista perustusta. Pantheism does not give it. Panteismi ei anna sitä. The modern scientism does not give Moderninen it. sientismi ei anna sitä. Begin with the energy particle. Ja silloin kun lähdetään liikkeelle energiaosasesta. Plus time. Plus ajasta. Plus chance. Plus sattumasta. And there's no real basis for fighting social evil. Ei ole mitään todellista perustusta sosiaalisia epäkohtia vastaan taisteltaessa. There's no real basis for talking about social justice. Ei ole mitään perusteita puhua sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta. And that's true with any kind of materialism. Ja tämä pitää paikkansa kaikenlaisen materialismin suhteen. Or the new liberal theology. Taikka myöskin uuden liberaaliteologian suhteen. There's no basis. Ei ole perusteita. But on this there is a basis. Mutta tässä meillä on perustus. Because I can fight evil. Koska minä voin taistella pahaa vastaan. Including social evil. Myöskin sosiaalinen paha mukaan luettuna. Without fighting God. Ilman että taistelen Jumalaa vastaan. And that's wonderful. Ja se on suuremmoinen asia. I take you to the tomb of Lazarus. Minä vien teidät Lasaruksen haudan äärelle. And as we see Jesus standing in front of the tomb of Ja Lazarus, kun me näemme Jeesuksen seisovan siinä Lasaruksen haudan äärellä. the Greek makes it very clear that he was two things. Kreikkalainen teksti tekee aivan selväksi, että siinä oli kaksi asiaa. He cried, Jeesus itki, but he was furious. mutta hän oli myöskin hurjistunut. And the Greek can mean nothing else. Tämä kreikankielinen ilmaus ei voi mitään muuta merkitä. This one who claimed to be God Hän, joka sanoi olevansa Jumala. could be angry at the abnormality he faced Hän oli vihainen, hän vihasi sitä abnormaalisuutta, mitä siinä tilanteessa on. without being angry at himself. Ilman, että hän olisi ollut vihainen itselleen. Is that not wonderful? Eikö ole suuremmoinen asia? Here's the answer to Camus' plague. Tässä on vastaus Camusin ruton ongelmaan. Fourthly, Neljänneksi. we now can have real morals Nyt meillä voi olla todellinen moraali. because there's now a place for a moral absolute. Sillä nyt on sijaa moraaliselle absoluutille. Because God is now absolutely a good God. Sillä nyt Jumala on absoluuttisesti, ehdottomasti hyvä Jumala. With a total exclusion of all evil from God. Niin, että aivan totaalisesti ja täysin kaikki pahuus jää Jumalan ulkopuolelle. God's character is now the moral absolute of the universe. Jumalan olemus, se mitä Jumala on, se on nyt moraalinen absoluutti. Plato was absolutely right. You cannot have morals without an absolute. Platon oli ehdottomasti oikeassa siinä, että kun hän sanoi, että ei voi olla mitään moraalia ilman absoluutteja. But rationalism has never been able to generate an absolute. Mutta rationalismi ei ole koskaan kyennyt kehittämään absoluuttia. But if there is a God who is absolutely good, Mutta jos on olemassa Jumala, joka on absoluuttisen hyvä, then his character is the absolute. silloin hänen olemuksensa, hänen luontonsa on absoluutti. And this is completely contrary to Plato trying to find a place to put his Ja absolutes. tämä on täysin vastakkainen sille tavalle, jolla Platon yritti sijoittaa absoluuttejansa jonnekin. And not being able to do so because his gods were not big enough. Kykenemättä tekemään sitä, sillä hänen Jumalansa eivät ole riittävän suuret. Here's the infinite personal God who is big enough. Tässä on rajaton persoonallinen Jumala, joka on riittävän And he suuri. has a character. Ja hänellä on olemus. And in contrast to Hinduism and Kali, Ja päinvastoin kuin hinduismissa ja tässä Kalin tapauksessa. cruelty is not equal with God as non-cruelty. Julmuus ei ole Jumalassa yhtä lailla kuin ei-julmuus. So his character is the moral absolute of the universe. Hänen luontonsa, hänen olemuksensa on universumin absoluutti. Now notice carefully. Pankaapa nyt tarkoin merkille. It's not there is something back of God which says that God is good, Ei ole mitään sellaista Jumalan takana, joka voisi sanoa, että Jumala on hyvä. because then that would be God. Koska jos näin olisi, niin silloin Jumala ei olisi Jumala. Because the thing which is furthest back finally is God. Sillä itse asiassa se, joka hänen takanansa on, se olisi silloin Jumala. But it's the character of God himself which is the moral absolute of the universe. Vaan universumin maailmankaikkeuden moraalinen
absoluutti on Jumala ja hänen luontonsa olemuksensa itse. And the Bible tells us what his character is. Ja Raamattu ilmaisee meille, mikä hänen olemuksensa on. You remember the theme of these lectures? Muistattehan näiden luentojen teeman? The philosophic necessity of God's being there and not being silent. Jumalan olemassaolon, todella olemassa olevan Jumalan välttämätön oleminen ja se, että hän ei vaikene. Last night we talked about this in the area of metaphysics. Tonight it's morals. Eilis-iltana me puhuimme tästä asiasta metafysiikan alalla ja tänään on kysymys moraalista. Let me say again as last night. Sanoisin vielä tässä. It's not that Christianity has the best answer. Niin kuin eilis-iltanakin, että ei ole niin, että kristinuskolla on paras vastaus tähän kysymykseen. No man, no system has given us any other answer that'll stand Ei up. yksikään ihminen eikä mikään järjestelmä ole antanut mitään vastausta, joka kestäisi. Either this God is there, this God exists. Tämä Jumala on olemassa. He really exists. It's not just the word God. Hän on todella olemassa, ei ole vain kysymys sanasta Jumala. And he has spoken. Ja hän on puhunut. Or morals do not exist. Tai moraalia ei sitten olekaan. And all your marching for social justice is just a Nietzsche kind of a show. Kaikki marssiminen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolesta on vain naurettavaa showta. God is there. Jumala on olemassa. And he is not silent. Ja hän ei ole vaikeneva Jumala. He has spoken in propositional verbalized form. Hän on puhunut sisältöä omaavilla sanallisilla käsitteillä ja siinä muodossa. He has told us what his character is. Hän on ilmaissut meille, mikä hänen luontonsa on. And this becomes our moral law, our moral standard. Ja tästä tulee meidän moraalinen lakimme ja moraalinen mittapuoli. And notice it is not just enough to talk about the revelation of God in Christ, though we must talk about this. Ja muistakaa, että se ei riitä, että me puhumme vain Jumalan ilmoituksesta Kristuksessa, vaikka siitä on puhuttava. We need the propositional verbalized scripture to give us this. Me tarvitsemme sanallisin käsittein, sisällökkäin käsitteen ilmaistun sanan, Jumalan sanan, Raamatun tämän ilmaisemiseksi. It is not arbitrary. Ja se ei ole mielivaltaista. The morals are not arbitrary. Moraali ei tässä ole For mielivaltaista. it's fixed in the character of God himself. Sillä se on lujasti kiinni Jumalan olemuksessa. Listen, don't you understand how great this is? Kuunnelkaapa, ymmärrättekö todella, kuinka suuresta asiasta tässä on kyse? The moral absolute Moraalinen absoluutti is fixed in what has always been. on riippuvainen siitä, mikä aina on ollut. Again, let me repeat. In the area of morals as in the area of metaphysics. Ja toistan vielä, että niin hyvin moraalin kuin metafysiikankin alalla. This is the only answer. Tämä on ainoa vastaus. It is either this, Se on joko tämä vastaus, or morals are not morals, tai moraali ei ole moraalia, but only sociological averages, vaan jonkinlaisia sosiologisia keskivertoja, or arbitrary absolutes, tai mielivaltaisia absoluutteja, to be imposed by the state or imposed by society. jotka joko valtio tai yhteiskunta sälyttää kansalaistensa päälle. Now, in conclusion, let me stress, it's not wrong for you students to ask these questions. Ja lopuksi minä korostaisin sitä, että ei ole väärin se, että te opiskelijat esitätte näitä kysymyksiä. Whether in the area of metaphysics or morals. Olipa sitten kysymyksistä metafysiikan tai moraalin alalla. And we who are Christians Ja me, jotka olemme kristittyjä, should never act as though it's wrong for people to ask questions. me emme saisi koskaan esiintyä sillä tavalla, ikään kuin näiden kysymyksien esittäminen olisi väärin. We should welcome the questions as Christ welcomed the questions in his own day. Me sanomme tervetuloa kysymykset, aivan samalla tavalla kuin Kristus toivotti kysymykset terveeksi. We should welcome the questions the way the Bible itself welcomes questions. Meidän tulisi toivottaa kysymykset tervetulleiksi aivan samalla tavalla kuin Raamattu. The way Paul welcomed questions with the philosophers on Mars Hill. Tavalla, jolla Paavali Ateenassa otti vastaan nämä kysymykset. But it's up to us to show that there is no other answer except the fact that God is there as the infinite personal God and he is not silent. Mutta meidän tehtävämme on ilmaista ja osoittaa se, että ei ole olemassa mitään vastausta muuta kuin siitä käsin, että on olemassa todella persoonallinen, rajoittamaton Jumala ja että hän ei ole vaikeneva Jumala. And let me say again, notice on this basis man is not small. Ja korostaisin vielä sitä, että tällä perustuksella He is not just zero. ei ole vain pieni, vähäpätöinen asia. Hän ei ole nolla. He's great. Hän on suuri, suuremmoinen. But he has a moral guilt. Mutta hänellä on moraalinen syyllisyys. And as having a moral guilt, he needs a solution to that true moral guilt. Ja koska hänellä on moraalinen syyllisyys,
niin hän tarvitsee ratkaisun tähän todelliseen moraaliseen syyllisyyteensä. And as I've said, that is there in the propitiatory, substitutionary death of Christ in space and time and in history. Ja niin kuin sanoin, se on valmiina ja siinä sovittavassa sijaiskuolemassa, joka on ajassa, paikassa ja historiassa tapahtunut. There's nothing wrong with being metaphysically small. Ei ole mitään väärää siinä, että on metafyysisessä suhteessa pieni. Because that's the way God made us in the first place. Sillä sellaiseksihan Jumala ensinnäkin on meidät luonut. And we're going to be metaphysically finite for all eternity. Me tulemme metafyysisesti olemaan rajoittuneita iankaikkisesta iankaikkisesta. But we do need a solution to our true moral guilt. Mutta me tarvitsemme ratkaisun todelliseen moraaliseen syyllisyyteen. So on this basis we have our answers. Ja tällä perustuksella me saamme vastauksia. But they aren't abstract answers. Mutta ne eivät ole abstrakteja vastauksia. We have the solution in Christ as well. Meillä on ratkaisu Kristuksessa. But notice, if we're going to have this answer, Mutta pankaapa merkille, että jos me aiomme tämän vastauksen as I saada ja stressed omistaa, last night, it is not just the word God that will help you. niin kuin korostin eilisiltana, ei ole niin, että tämä sana Jumala vain auttaa. That's an upstairs answer. Sehän olisi tuollainen yläkerran vastaus. But as we spoke in the area of metaphysics, Mutta niin kuin puhuimme metafysiikan alalla, it's the biblical content of God we need. Siis me tarvitsemme tätä raamatullista Jumala-sanan sisältöä. That is the infinite personal God as a Trinity. Toisin sanoen rajoittamatonta persoonallista Jumalaa, joka on kolminainen. And now in the area of morals, Ja nyt moraalin alueella the liikkuessa same thing is true. pitää paikkansa sama asia. The word God is not enough. Jumalan sana ei riitä. That again can be merely an upper story thing. Sekin voisi olla vain tuollainen yläkertaan tapahtuva hyppy. What we need is a true historic space-time fall. Se, mitä me tarvitsemme, on todella historiassa ja ajassa ja paikassa tapahtunut lankeemus. Remove this and Christianity has no answer for man and his dilemma. Jos tämä pyyhitään pois, niin silloin kristinuskolla ei ole vastausta tähän ongelmaan. There was a time before the fall. Oli aika ennen lankeemusta. And then a time when man who was not programmed Ja aika, jolloin ihminen ei ollut ohjelmoitu. turned from his proper integration point. Tämä ihminen kääntyi tästä varsinaisesta sisällön, siitä kohdasta, missä hän varsinaisen sisällön elämäänsä saa And he pois. turned from it by choice. Ja hän kääntyi vapaaehtoisen valinnan pohjalta siihen. And in doing so, Ja näin tehdessään he became abnormal. hänestä tuli epänormaali. Don't forget the discussion with Udo Middleman. Älkää unohtako Udo Middlemanin kanssa keskustelua tuolla Ylioppilaslähetyksessä.